Hyvät katsojat, kansalaiset, kuten moni meistä tietääkin, Venäjä on hyökännyt Ukrainaan ja on syttynyt sota. Haluan tässä lukea muutamia otteita ja kertoa minun mielipiteeni tästä asiasta, joka on vaivannut jo jonkin aikaa, eikä vain minua. Viiden aikaan torstai-aamuna 24. helmikuuta Venäjän presidentti Vladimir Putin ilmoitti sotatoimien aloittamisesta Ukrainassa. Vain minuutteja tämän jälkeen Venäjän asevoimat hyökkäsivät ohjuksilla Ukrainan sotilastukikohtiin ja lentokenttiin, pyrkien lamauttamaan puolustajien johtamisjärjestelmiä. Epäuskoiset ukrainalaiset alkoivat pyrkiä kohti länttä. Bensa-asemilla oli pitkät jonot ja Kiovassa poisjohtava moottoritie tukkeutui turvaan pyrkivistä. Pari tuntia sodan julistamisen jälkeen Venäjä aloitti rynnäkköhelikoptereiden avustamilla panssarijoukoilla maahyökkäyksen pohjoisesta, idästä ja eteästä. Venäjän tukemat Itä-Ukrainan kapinalliset aloittivat samaan aikaan oman hyökkäyksensä vanhojen tulitaukojen yli. Putin perusteli hyökkäystä Venäjän tarpeella puolustaa itseään. Hän väitti, että Naton toimet pakottivat Venäjän reagoimaan ja että Ukrainassa olisi tapahtumassa Venäjän kielisten kansan murha. Toisin kuin Venäjä väittää, sen iskut ovat osuneet myös siviilikohteisiin. Ukrainan mukaan ylimielisesti ja varomattomasti edennyt hyökkäjäkin on kokenut suuria tappioita. Eikä ainoastaan siksi, koska Venäjä havittelee Itä-Ukrainan teollisuutta ja viljelysmaita. Kaiken lisäksi Ukraina on entinen neuvostotasavalta Neuvostoliiton ajalta. Rajuja taisteluita käydään eri puolilla Ukrainaa. Vain Puolan vastainen rajaseutu on pysynyt suhteellisen rauhallisena. Toki tästä hyökkäyksestä on jo aikaa, eli tilanne on voinut hyvinkin muuttua. Mutta monen yllätykseksi Ukrainan joukot pystyivät puolustautumaan, eikä hyökkäys ole sujunut paraatimarssina. No sekin on voinut muuttua. Mutta Ukrainan presidentti Volodymyr Zelenski hän allekirjoitti 25. helmikuuta määräyksen yleisestä liikekannallepanosta. Venäläisjoukot ovat edenneet kohti pääkaupunki Kiovaa. Presidentti Zelenski perheineen on ykköskohteena. Vastoin venäläisten odotuksia ukrainalaisten vastarinta ei ole laantunut. Ukrainan hallituskaan ei ole ensimmäisten taisteluiden aikana lamaannuksissa eikä ole painut maasta. Lisäksi Putin oli määrännyt ydinasejoukot korkeaan valmiustilaan. Syksi valmiustilan nostoi hän kertoi Naton ja EUn aggressiiviset lausunnot. Mutta presidentti Zelenski on valannut uskoa sotilaisiinsa ja kansalaisiinsa. Tätä ei olisi koskaan Venäjältä uskottu ja kyllä tämä muuttaa meillä suomalaisillakin asenteita monin tavoin. Minun mielestäni tämä on aivan järkyttävää. Ja me emme aio antaa tukea tälle laittomalle miehitykselle. Putin hallitsee ahneudella, uhalla ja pelolla. Ja me suomalaiset, kuten ukrainalaisetkin, me emme koskaan taivu Venäjän sorron edessä. Ukrainan presidentti on todellinen sankari, eikä ukrainalaiset sotajoukot ole missään vaiheessa lannistuneet. Ja meidän kaikkien tulee ja toivoo uskoa paremmasta huomisesta ukrainalaisille pakolaisille turvapaikkaa. Ja luin vastikään,
eräästä ukrainalaisesta pariskunnasta, joka on joutunut eroamaan sodan takia. Tämän naisen miesystävä oli liittynyt asevoimiin ja tämä nainen oli paennut tänne Suomeen. Toivokaamme siis, että sota päättyisi pian. Kiitos. Kauan eläköön mukaan.